Hei, mä oon Tekla Mantere ja tää on mun opintojakson kokoavan videotehtävän palautus. Mutta mennäänpä sitten suoraan aiheeseen pitemmittä puheitta. Pitää nyt siellä pitäisi näkyä. Ai. Eli kohdennettu nuorisotyö. Tässä videossa kokoan opintojakson keskeiset teemat nuorisotyön ammattilaisen näkökulmasta. Tarkastelen, sori Elvis haukkuu tuolla alhaalla, tarkastelen syrjäytymisen teemoja, kohtaamisen ydinasioita, kahta valitsemaani työmuotoa sekä omaa suhdettani kohdennettuun nuorisotyöhön. Lopuksi mä tiivistän vielä, mitä mä vien mukanani työelämään. Yes. Eli syrjäytyminen. Syrjintä tarkoittaa sitä, että ihmistä kohdellaan epäreilusti tai huonommin jonkun henkilöön liittyvän ominaisuuden vuoksi. Esimerkiksi sukupuolen, iän tai seksuaalisen suuntautumisen vuoksi. Onpa vahvasti käsille. Anteeksi. Vauhkonen ja Hoikkala korostavat, että syrjäytyminen ei ole yksilön ominaisuus, vaan pitkäkestoinen ja kasautuva prosessi, jossa rakenteelliset tekijät, elämänkulku ja palvelujärjestelmän katkokset ovat keskiössä. Nuorisotyön ammattilaisena on tärkeää ymmärtää, että nuori ei syrjäydy yhdestä syystä, vaan usein monien samanaikaisten haasteiden seurauksena. Keskeistä on myös se, että kohdennettu nuorisotyö voi katkaista syrjäytymisen kehän, vaikka se ei aina näy nopeina tai mitattavina tuloksina. Nuorisotyön merkitys on usein ennaltaehkäisevää, luottamusta rakentavaa ja pitkän aikavälin vaikuttavaa ja tukevaa. Sitten minun kohtaamisen, kohtaamisen huoneentaulu. Eli nuoren arvokkuuden tunnistaminen. Myönteisen tunnistamisen näkökulmasta. Lähteen häkli. Nuori kohdataan ensisijaisesti vahvuuksien, ei ongelmien kautta. Kuulluksi tuleminen. Kohtaaminen ei ole vain läsnäoloa, vaan aktiivista kuuntelua ja tilan antamista nuorelle. Luottamus ja turvallisuus. Luottamus rakentuu ajan kanssa. Nuoren ei tarvitse olla valmis tai motivoitunut tullessaan. Toivon vahvistaminen. Peräahon mukaan pienet onnistumisen ja toivon näkökulmat ovat keskeisiä mielenterveyden vahvistamisessa. Ja viimeisenä yhteistyöhön tukeutuminen ja vastuun jakaminen. Nuorisotyön ammattilaisena on tärkeää tunnistaa oman roolin rajat ja ymmärtää, milloin nuoren tuoksi tarvitaan muita toimijoita. Ammatillisuutta on se, että osaa tehdä yhteistyötä, ohjata eteenpäin ja toimia osana laajempaa tukiverkostoa nuoren parhaaksi. Sitten mä olen valinnut minun ensimmäiseksi teemaksi etsivän nuorisotyön, sillä aihe kiinnostaa henkilökohtaisesti paljon ja haluaisin mahdollisesti myös tehdä töitä tulevaisuudessa etsivän nuorisotyön parissa. Tähän mä oon valinnut 6 keskeistä teemaa, mitkä esiintyy tässä etsivän nuorisotyön keskiössä. Etsivässä nuorisotyössä keskeinen oivallukseni on ollut vapaaehtoisuuden merkitys. Nuori ei ole velvoitettu muutokseen, vaan ammattilainen kulkee rinnalla ja mahdollistaa. Peräahon käsikirja toi esiin, että etsivätyössä mielenterveyden vahvistaminen tapahtuu usein epäsuorasti. Arjen rytmien, kohtaamisen ja turvallisten aikuissuhteiden kautta. Seuraavaksi
teemaksi minä valitsin ehkäisevän päihdetyön, sillä tämäkin on lisääntynyt niin kuin ihan arjessa huomattavasti, miten päihteiden saatavuus on helpottunut sosiaalisen median kehityksen kautta ja miten yhä nuoremmat ja nuoremmat päätyy kokeilemaan erilaisia päihteitä. Ja ne tilastot, mitä mä oon lukenut, niin on tosi niin kuin kauhistuttavia. Ja näin niin kuin nuorisotyön ammattilaisena mun mielestä on tärkeää nähdä ja osata ymmärtää ja oppia hyvät työkalut, että voi auttaa nuorta kuin nuorta, niin kuin nuoren lähtökohdista riippumatta. Niin, ehkäisevä päihdetyö. Ehkäisevässä päihdetyössä, ehkäisevä päihdetyö nuorisotyössä näyttäytyy ennen kaikkea varhaisena tukena ja arjen kohtaamisina, ei pelkästään päihteisiin puuttumisena. Nuorisotyön vahvuus on siinä, että nuoria kohdataan heidän omissa ympäristöissään usein ennen kuin päihteiden käyttö ehtii muodostua ongelmalliseksi. Opintojaksojen aineistojen ja Peräahon näkökulmasta ehkäisevässä päihdetyössä korostuu kokonaisvaltainen hyvinvoinnin tukeminen. Päihteiden käyttö linkittyy usein mielen hyvinvointiin, osallisuuden kokemuksiin ja arjen hallintaan, ei yksittäisiin valintoihin. Keskeinen oivallukseni on se, että ehkäisevä päihdetyö ei ole moralisoivaa, vaan luottamuksellista vuorovaikutusta, jossa nuoren omat kokemukset, rajat ja voimavarat otetaan vakavasti. Nuorisotyössä päihteistä voidaan puhua avoimesti ilman leimaamista. Ja tässä on vähän omaa pohdintaa. Kohdennettu nuorisotyö on saanut minut pohtimaan erityisesti omaa roolia ammattilaisena. Se ei ole työtä, jossa onnistumista mitataan nopeilla muutoksilla, vaan kyvyillä olla läsnä myös silloin, kun nuori ei ole valmis muutokseen. Olen oivaltanut, että kohdennetussa nuorisotyössä tärkeää on keskeneräisyyden sietäminen sekä nuoren että oman työn osalta. Ammattilaisena minun tehtäväni ei ole ratkaista nuoren elämää, vaan kulkea rinnalla, vahvistaa toivoa ja auttaa nuorta tunnistamaan omia voimavarojaan. Tämä opintojakso on myös haastanut minua tarkastelemaan työn eettisyyttä. Miten kohtaan nuoren niin, etten vahvistaa leimaavia kertomuksia? Miten pidän huolen siitä, että nuoren osallisuus säilyy, vaikka työ kohdentuu tiettyihin riskeihin tai haasteisiin? Kohdennettu nuorisotyö näyttäytyy minulle yhä vahvemmin työnä, jossa pienet, joskus näkymättömät teot, kuten kuunteleminen, luottamuksen rakentaminen ja jatkuvuus, voivat olla ratkaisevia nuoren tulevaisuuden kannalta. Näen kohdennetun nuorisotyön paikkana, jossa pienillä teoilla voi olla suuri merkitys, vaikka tulokset eivät näy heti. Näin. Mitäs mä vien tästä mun työelämään? No, mä vien työelämääni ymmärryksen siitä, että nuorisotyössä tärkeintä ei ole nopea muutos, vaan kestävä suhde. Syrjäytymisen ehkäisy alkaa kohtaamisesta ja ammattilaisen tehtävä on luoda tilaa, jossa nuori voi tulla nähdyksi ja kuulluksi. Tästä opintojaksosta vien työelämääni ennen kaikkea ajattelutavan, jossa nuoren tilannetta ei tarkasteta irrallisena yksilön valintoina, vaan osana laajempaa elämänkulun ja rakenteiden kokonaisuutta. Tämä auttaa minua suhtautumaan nuoren haasteisiin ymmärtäväisesti ja ilman syyllistämistä. Vien mukanani myös vahvemman käsityksen nuorisotyön pitkäjänteisyydestä. Kaikki työn vaikutukset eivät ole heti näkyviä, mutta se ei tee niistä vähemmän merkityksellisiä. Luottamuksen rakentaminen, toivon ylläpitäminen ja nuoren osallisuuden tukeminen ovat asioita, jotka kantavat usein vasta myöhemmin.
Opintojakso on vahvistanut omaa ammatillista identiteettiäni. Uskallan luottaa siihen, että nuorisotyössä riittävän hyvä kohtaaminen on usein tärkeämpää kuin täydellisesti onnistunut interventio. Työelämässä haluan toimia ammattilaisena, joka pysyy nuoren rinnalla myös silloin, kun polku on epäselvä. Ja tähän niin kuin myöskin kulminoituu aika vahvasti se, minkä takia mä oon niin kuin itse hakeutunut nuorisotyöhön. On just se, että mä haluan olla nuorille sellainen aikuinen, mitä ehkä mulla on nuoruudessa puuttunut. Et vaikka on niitä ihan ollut sekaisin eikä tiennyt yhtään mitään mitä tehdä tai mihin suuntaan mennä, niin jopa siinä sekasotkussa joku istuu siinä mutalammikossa mun kanssa, kun ei tiedetä mitä tehdä. Mennäänpä sitten näin vielä. Yes. Eli tämä opintojakso on vahvistanut käsitystäni nuorisotyön merkityksellisyydestä ja vaikuttavana työnä, jossa pienetkin kohtaamiset voivat muuttaa sun. Kiitos kun katsoit. Yes. Kiitos.